on menossa yksityisasuntoon, jossa on tapahtunut noin 30 minuuttia sitten pahoinpitely. Ilmoittaja valittelee siellä päätä ja tekijä ilmoittajan mukaan olisi poistunut kohteesta. Ja mennään katselemaan, josko se tekijä mahdollisesti palaisi sinne kohteeseen. Ja on pahoinpitelyn laatu, eli ilmoittajan terveydentila tällä hetkellä. Ambulanssi näyttää olla myöskin vasteessa, eli todennäköisesti ambulanssi on matkalla myöskin sinne kohteeseen. Naishenkilö soitti hälytyskeskukseen ja kertoi, että on joutunut pahoinpitelyn kohteeksi. Saapuessamme kohteeseen sillä oli pelkästään naishenkilö ja hänen seuralaisensa. Ja nimenomaan naishenkilö oli tämän seuralaisen asunnossa kyläilemässä. Naishenkilö kertoi, että on naapuriston mies on pahoinpidellyt hänet, mutta naiselta nyt ei kuitenkaan minkäänlaisia pahoinpidellyt vammoja löytynyt. On tullut ilmoitus, että se on pahoinpidellyt tuolla toisessa asunnossa olevaa naista. Kun puhutimme epäiltyä pahoinpitelijää, hän kiisti mitään pahoinpitelyä tapahtuneen. Päinvastoin hän kertoi, että hän olisi mennyt kaverinsa tykö kylästelemään, mutta kun havaitsi, että siellä oli kyseinen naishenkilö, niin oli päättänyt, että ei mene sinne asuntoon ja naishenkilö oli työntänyt hänet siitä ovelta pois sen verran railakkaasti, että oman kertomansa mukaan oli jopa kaatunut siinä, mutta oli poistunut kohteesta sen jälkeen. Raiskas sitten, vaikka minä olen mitään tehnyt. Siinä on kyllä poliisilta löytyy dokumenttia tuosta takasta. Tietenkin jokainen tapaus pitää erikseen poliisin käsitellä, niin kuin varmaan ymmärrät. Lääkintäpuoli tarkasti myöskin tämän naishenkilön ja totesi, että hänellä ei ole mitään ulkoisia vammoja. Ja tässä vaiheessa poliisi ei kirjannut sitä asiasta rikosilmoitusta, vaan ohjeistettiin, että mikäli hän on sitä mieltä, että hän ei todellakin ole pahoinpidelty, niin hän käy tekemässä sitä poliisiasemalla rikosilmoituksen ja tarvittaessa käy vielä lääkärissä esittämässä aiheutuneita vammoja, mikäli niitä on. Olet tuosta pohjeltanut kaikkien kolme heitä. Joo. Kohteessa tavattiin, katsoppa siellä on etsintökuulut. Sattuman kauppa on kuitenkin sellainen, että tässä tehtävässä epäillyllä henkilöllä oli etsintäkuulutus perässä. No niin, vielä pikkujuttu. No. Sulla etsarit perässä. 180 maksamattomia sakkoja. Oot saanut joskus tuomio jostakin ja oot saanut siis sakkotuomio joskus sen sakkoja jäänyt niin maksamatta. Ja anna mulle se sytkäri tuo matkustuksen ajaksi. No mutta mihin sen pani tää? Eikö tänne? Kiitos. Ennaks, että me kytytään itteni tunne? En, mutta me ruukaamme aina ottaa nämä. Pitää olla muualla kuin sulla tuolla takatilassa. Pahoinpitelyn osalta tehtävä oli ristiriitainen. Vammoja ei havaittavissa uhrilla, mutta väitetyllä tekijällä oli sitten etsintäkuulutus perässä. Ja sakkoja taikka passitettava suorittamaan muuntorangaistusta. Ja rahaa nyt ei herralla ollut, niin lähtee poliisiasemalle viettämään ensi yön ja mahdollisesti jos saa sitten rahaa, niin pääsee pois, mutta muuten matka jatkuu sitten vankilan pahanoille.